Hei, minä olen Teemu Kassila ja tämä on Kohtaamisia-sarja täällä Rajatiedon kirjastossa. Ja tällä kertaa vieraana on ei enempää eikä vähempää kuin Ukko Hämäläinen. Hän on varsin tunnetuksi tullut rumpumestarina ja on osallistunut erilaisiin kansainvälisiin tapahtumiin, joissa erilaisia rummutustraditioita käytetään, ja hän on itse myöskin elvyttänyt meidän omaa suomalaista vanhaa kansanperinnettämme, ja joka on osaltaan myöskin ollut tekemisissä rummutuksen kanssa, jos kuitenkin me mahdollisesti olemme saattaneet unohtaa, että meillä suomalaisillakin on sellainen tausta olemassa. No niin, ei sen enempää tässä introna, vaan mennään asiaan. Tervetuloa, Ukko. Kiitoksia. Ei olla pitkään, tai siis kauhean paljon mekään keskusteltu, mutta sen verran kuitenkin meillä on tämmöistä yhteistä taustaa. Koska minä olen kuitenkin aloittanut sellaisen tapahtumasarjan kuin Four Windsin neljän tuulen tapahtuman Suomessa ja yhdessä Charles Lawrencein kanssa, ja sinä olet ollut varsin keskeinen henkilö myöskin näissä tapahtumissa. Mm. Onko se semmoinen intro, joka kelpaa sulle? Oikein hyvin. Se neljä tuulta ei lähde musta koskaan pois. Mm-hmm. Se ajatus ja se henki, mikä siinä on, niin se on vain ikuisesti neljä tuulta. Mm-hmm. Et se ajatus sieltä, joo, kiitos. Siellähän me ollaan viimeksi tavattu. Mm-hmm. No niin, tehtiinhän me semmoinen pieni haastattelukin siellä, joka oli esillä tuolla jossain Hengen ja tiedon messuilla, jossa käsiteltiin tällaista aihetta kuin vesimiehen aikaa tai tällaista tulevaa aikakautta, joka mahdollisesti olisi tulossa ja jota tietyt ihmiset ainakin tietyissä piirissä niin kuin tiedostavat tämän, että se tarve olisi ainakin suuri tässä meidän elämässämme ja yhteiskunnallisessa tämän päivän elämässä, että tämmöinen uudistuksen tarve on niin kuin ilmassa. Miten sä näet tämän? Niin, ajatukset on muuttunut sitten siitä, kun me viimeksi puhuttiin. Luojan kiitos, ihminen on elämänvirras koko aika läsnä. Ja sitten jos on siinä elämänvirrassa, niin ajatukset saattaa muuttua. Tämä aika, musta tuntuu, että meillä monilla ihmisillä on kumminkin se ydin, miksi me synnytään tänne ihmisenä, niin on pikkusen hukassa. Tämä on niin käsittämättömän suuri lahja suurelta mysteeriltä,
että me saadaan elää näin helvetin tyymänä ihmisenä, vajavaisena. Meidän maailma perustuu hyvin pitkälti jollain tavalla semmoiseen, miten mä sanoisin, valaistumiseen tai semmoiseen, että me etsitään jotain. Me ollaan niin kuin hakemassa koko ajan. Ja loppupeleissä meillä on kaikki tämä sisällä. Tämä on niin kuin mielenkiintoinen aikakausi menossa. Nämä polariteetit kasvaa ihan järkyttäviin mittasuhteisiin. Huolestuttaako se sua? Ei. Ei yhtään. Se kuuluu tähän aikaan. Mutta mä niin mielenkiinnolla ja hymyisen suin seuraan. No, hymyssä suin aika usein, koska ilo on ihmisen normaali olotila. Mutta mä seuraan sitä niin, että kuinka me ja ne molemmat on oikeassa. Ketkä on me ja ketkä on ne? Ihmiset, joilla on eri näkemys elämästä. Ihmiset, joilla on eri näkemys, miten asioita pitäisi yhteisesti hoitaa esimerkiksi. Tai kuka on oikeus ja kuka on väärässä? Ai jes, tästä on mielenkiintoista kuulla seurata sitä. Miten sä kohtaat sellaiset tilanteet, jossa sä koet, että tällainen erilaisuudet kasvavat ristiriidaksi, joka on käsin kosketeltavaa tai se aiheuttaa sellaista ahdistusta ympäristössä tai jopa sinussa itsessäsi. Miten sä suhtaudut siihen? Mä näen tämän elämän sillä tavalla niin, että mä oon kirjoittanut oman elämäni käsikirjoituksen valmiiksi jo ennen syntymää. Siinä on tiettyjä momenttueja. Siellä on tiettyjä hetkiä, jolloin mä oon siihen kirjoittanut omaan käsikirjoitukseni, että mulla on mahdollisuus. Kukaan muu ei voi auttaa mua käyttämään sitä mahdollisuutta kuin minä itse. Mun on se otettava itse vastaan. Ai että mä olin kuulemma valmis menee barrikadeille muutama vuosi sitten. Koska mä olin oikeassa. Mitä tarkoitat? No joo, eli mikä oli se barrikaadi? Siis semmoinen sillä niin, että mä olin tiettyä mieltä ja mä olin oikeassa. Ja ne, jotka oli toista mieltä, niin ne ei ollut oikeassa. Ja sit mulla alkoi pikkuhiljaa niin kun valkenemaan tää mun oman pysähtymisen paikka ja läksy siinä hetkessä. Mulla on kaikki oikeassa. Joka ikisen ihmisen elämä on yhtä pyhä. Se pyhyys on se elämä. Mikä mä oon sanomaan toiselle, että sä oot väärässä, mä oon oikeassa? Kuka sen tietää? Tämän kun mä tajusin silloin niin mä yhtäkkiä huomasin silloin, että mun elämä on helpompaa. Mun oma elämä tuli helpommaksi. Ja sitten mä rupesin ymmärtämään niin, että itse asiassa joka ikinen ihminen, jos ne olisi itse rakkaita, niin että ne rakastaisi itseensä niin paljon, että ne haluaa, että niillä on hyvä olla. Ne ei tappelisi. Ne ei väitteilisi siitä, että kumpi on enemmän oikeus ja kumpi on enemmän väärässä. Siinä voi tuumata sille kanssakulkijalle, ai sä ajattelet noin, toi on mun mielestä ihan perseestä. Ei, en mä tolla ajattele, mutta jos sä ajattelet, niin fine, anna mennä vaan. Sä lähdet pois siitä tilanteesta, että sä huomaat, että sulla on hyvä olla. Tää on semmoinen niin kuin mulle semmoinen niin kuin juttu, että mitä tarkoittaa olla itse rakas. Ja elää se tarkoittaa niin kuin itselleen rakas. Vai? Olla itse rakkaus. Itse rakkaus. Olla itse rakkaus. Niin. Ja sitten kun mä rupesin elämään todeksi sitä niin, että mähän on itse rakkaus. Ja. Niin mä huomasin sillä, että mä rupesin rakastamaan itseäni ihan oikeasti sillä, että mä huomasin, että mä oon oman elämäni keskipisteessä. Mä oon oman elämäni ytimessä koko aika, missä mä liikun. Erilaisissa porukoissa. Semmoisia, jotka on ihan perseestä, jotka on aivan väärässä. Mä ajattelen eri tavalla, mutta mä viihdyn siellä. Mä olin itse keskeinen. Mä oon nykyisin helvetin itserakas ja itsekeskeinen. Mä oon oman universumini keskipisteessä, liikuva missä tahansa. Ja siinä on hyvä olla. Siinä on valtava helppo ja hyvä olla.
Nämä kaksi asiaa on silloin, että mä aamulla herään, niin mä sanon suurelle mystille, kiitti. Joo. Ja tehdään tästä päivästä taas seikkaa. Mikä on sitten, jos tekee erehdyksen, virheen, niin mikä on sen suhde siihen rakkauteen tai tähän rakkauden kokemiseen, jota kuvasit? Joo. Onko sulla ajokortti? Joo. Ethän sä vaan aja Audi-merkkisellä henkilöautolla. Miksi? Mä oon ajanut 2 miljoonaa kilometriä tuolla. Mä oon rakentanut huoltoasemia. Ja siellä on kaiken näköisiä liikenteessä olioita. Hmm. Ja siellä on semmoisia, jotka niin kuin on, joilla on etuoikeus myös liikenteessä, joka risteyksessä. Ja mä kutsun niitä Audi-kuskeiksi. Mm-hmm. Se on edelleenkin, kun mä ajan autoa, mulla on 2 miljoonaa kilometriä takaa, mä ajan ihan helvetisti, kun ei noin huoltsikat tullut mun luokse, mun piti mennä niiden luokse. Sieltä tulee, ja tää on nyt hyvin vaan vertauskuvallinen tää merkki tässä, Audi-kuski. Se on yleensä tietyn ikäinen mies, harvemmin naiset, jolla on aina oikeus ajaa sitä ohituskaista. Oli se sitten keltaiset viivat tai mikä tahansa. Hän tulee sieltä eteen. Sitten hän painaa jarrua ja mä joudun jarruttaa. Tiedätkö, minkälainen liikenneraivo mun sisältä punkoon just sillä hetkellä tulee ulos? Se on nanosekunti. Ja 0-100 mulla on raivo päällä. Pyrkkele! Ja mä muistan nuorena miehenä, niin mun piti ajaa, ne oli silloin Volvoja. Piti ajaa ja Volvon ohi ja sit kato näyttää. Ja tällä on näin. Ihan sama tunne tulee edelleenkin. No miten kun sä äsken kuvasit, että sä oot rauhassa itsesi kanssa ja suhteessa ympäristöön, joka ei välttämättä ole niin kuin kuljes ihan samaa kaistaa kuin sinä, niin, tai samalla tavalla, niin mikä on nyt sitten muuttunut tässä omassa suhtautumisessasi? Se liikenneraivo saattoi pilata nuorempana mulla koko päivän. Mä niin kuin vedin semmoiset herneet nenään niin, että ei henki kulkenut. Tuli mitä tahansa vastaan, niin mä olin vittuuntunut. Tänä päivänä, kun se samainen Audi kuski ohittaa mut, mä tunnistan sen liikenneraivon. Mä annan sen tulla. Mutta se kestää 10 sekuntia, 15 sekuntia. Sitten mä halaitin. Ai miten ihana raivo mä taas loin. Ihan itse. Mä itse loin luoja. Mä loin tunteen. Ja sen jälkeen mulla on hirmuisen kiva olla itteni kanssa, kun mä hyväksyn. Mä rakastan itteni semmoisena kuin mä olen. Jos mä muutun, fine, mutta ei mun tarvii. Eli siis tässä on jotakin tekemistä myöskin luovuttamisen kanssa, eli tämän vanhan luovuttamisen kanssa, vanhan asenteen tai vanhan toimintatavan luovuttamisen kanssa. Ihana kysymys. Se on juuri tarkalleen noin. Siinä vaiheessa, kun mä tein päätöksen niin, että mä haluan tehdä liiton rakkauden kanssa, sehän tarkoitti just sillä, että mä rupean tosiaan prosessoimaan, mitä ja miten mä ajattelen elämästä ja itsestä. Ja teen työtä sen eteen niin, että mä haluan olla itse keskeinen ja itse rakas. Mä oon valmis tekemään oma osani siihen. Elämän virrassa, kun kulkee, niin se elämä on jatkuva prosessi. Mä en ole ikinä valmis. Ja se tekee tästä elämästä niin valtavan seikkailun. Totta ihmeessä. Musta on semmoisia asioita, jotka joku haluaisi muuttaa. Musta oli valtavasti asioita, joita mä halusin muuttaa aiemmin omassa elämässä. Ei musta ole mitään vikaa. Musta on vaan mahdollisuuksia. Oma ajatus. Mutta kuitenkin tämä luovuttaminen tarkoittaa jotakin sellaista esimerkiksi, että
se on niinku voisi ajatella, että se on metaforisesti se kuvaa niinku toista elämää tai toista maailmaa, toista arvojärjestelmää, niin nyt me päätetään tai valitaan toisin, eletäänkin toisin, niin eikö se ole aika iso prosessi ja eikö se ole vähän niin kuin verrannollinen siihenkin, miten niin kuin aikaisemmin kun puhuttiin niin kuin tästä elämänmenosta, että se on aika voimakas tämä niin kuin tämän yhteiskunnan tai ihmiskunnan niin kuin elämänmeno, jossa he kulkevat yhtä virtaa pitkin ja vaikuttavat myöskin meihin, niin sitten että me tehdäänkin toisin, tehdään toisenlaisia valintoja, niin eikö se ole aika iso tapahtuma? Missä vaiheessa sulla tämä siirtymä tapahtui? No ensinnäkin tuo luovuttaminen, suomen kieli on ihana. Luoja yhteys, siis ollaan yhteydessä omaan luojaansa, itteensä ja samalla koko universumiin, suureen mysteeriin, ollaan yhteydessä. Siinä on luovuus. Ja sehän alkaa siitä, että luovu, jotta uusi. Siitä se ajatusmalli, mikä ei palvele enää sun, eli tässä tapauksessa minun kokonaisuutta, niin mulla ei ole muuta vaihtoehtoa kuin päästä irti siitä, jos mä haluan olla elämänvirras kiinni. Mitä siitä muut ajattelet? Se on ihan heidän pääsärkössä. Miten mä elän? Semmoisessa muutosprosessissa ja sen muutoksen keskellä, mikä on jatkuvaa, niin mun on todella hyvä muistaa se asia, kun mä aamulla aukasen silmät. Mä sanon suurille mysteerille, kiitti tästä päivästä ja tästä seikkailusta. Katsotaan, mitä tänään tapahtuu. Tämä asia niin, elämä on aina mysteeri. Ja se on niin ihana, kun se on mysteeri. Sen hyväksyminen, että tämä ei ole kenenkään hanskassa eikä koskaan. Taas tippuu isoa kuule kivikasan repuista irti, kun ymmärtää sen, että mä oon olennainen osa tätä universumia, mun sielu. Tämä universumi ei voisi olla samalla lailla olemassa, jos en mä olisi täällä. Tämä on epätäydellinen. Samoin tätä teemme sulla. Universumi on niin täydellinen, että sinäkin olet osasta. Mä oon niin tärkeä. Jokainen on niin tärkeä. Ja sitten, millaan me kohdellaan kanssakulkijoita omilla ajatuksilla? Tässä on se luovuttaminen. Ja samalla sen ymmärtäminen niin, että mä oon aivan aina. Se edellyttää luovuttamista monista ajatuksista, jotka ei palvele kokonaisuutta. Hemmetti, kyllähän mä taas sanon kuule monimutkaisesti näitä simppeleitä asioita. No, sitä voidaan lähestyä toisella tavalla myöskin. Luovuttaminenhan on aika todella niin kuin peräänkuulutit, niin se on aika simppeli asia, eikö? Jos ajatellaan, että luovutan sinulle tämän ja tämän asian tässä, mutta että olen valmis luopumaan jostakin sellaisesta, joka on sisäistä, niin se voi olla vähän vaikeampaa niin kuin ymmärtää. Mutta että jos me nähdään, että me ollaan kiinni tässä. Aikaisemmin kun puhuin, niin puhuin tästä vanhasta maailmasta ja sellaisista arvoista, jotka näemme, että me yhteisesti nähdään, että nämä on aika epäterveitä, nämä arvot ja nämä elämäntavat. Että me valitaan liian usein esimerkiksi materia tai nautinto tai mikä tahansa tällainen kuin taloudellinen voitto tai joku sellainen. Ja se otetaan jonkun toisen selkänahasta esimerkiksi. Niin, kunnia tai joku muu vastaava. Onko se paha asia?
Niin mitä sitten, jos me nähdään näin, että näin on, että tämä ei ole hyvä malli, ja nyt me opetellaankin uutta, meillä on idea siitä, että miten uusi maailma tulisi olla, tai minkälaisia hyviä asioita siinä voisi olla, niin siis tämä transiitio, tämä vaihe, että me vaihdamme vanhasta uuteen, jätämme sen vanhan, luovutamme pois sen vanhan, se ei kuitenkaan ole, sä sanoit tuossa, että se on niin kuin simppeli asia, niin mä ajattelisin kuitenkin, että se ei välttämättä ole niin helppo, että me niin kuin vanhasta tottumuksesta, ehdollistumista johtuen, niin me mennään siis, valitaan niitä vanhoja asioita, niitä nautintoja, niitä tunteita, että tämä on minä tai tämä on hyvä elämä. Niin mitä sä katsoisit, mitkä on niitä hyviä tapoja luovuttaa se vanha? Mulla on sulla tarkka vastaus. Ei aavistustakaan. Ei mitään minkään näköistä tietoa. Ja mä tiedän olevani tyhmä. Ja mä nautin siitä. Mä mieluummin elän, kun pohdin. Taas sä heitit oman näkökulman, minkälainen on se unelmamaailma. Eihän mä tiedä sitä. Niin, mutta sä vähän niin kuin yritit johdatella mua, että maailman pitäisi olla transiittio tähän ja näin poispäin. Ei kun mä kysyn, pitääkö ja onko näin. Eikö me nähdä se, että on olemassa tiettyä toimimattomuutta? Joo, sitä on. Joo, niin. Ja sitten kun se muuttaa tämän toimimattomuuden toimivaksi, niin on vieressä toinen asia, mikä on taas toimimatonta, joka pitää muuttaa. Niin. Ja sitten me huomataan niin, että no nämä uudetkaan asiat, eihän nämä nyt toiminutkaan, niin pitää taas muuttaa toimintaa. Joo. Mä mieluummin kuule elän, kun pohdin tommosia. Mutta sä joudut kuitenkin käytännön elämässä niin kuin tekemään erilaisia asioita, ratkaisuja tai valintoja, jotka on esimerkiksi, oot sä naimisissa? Onko sulla oikein lapsia? Lapsia? Mulla on 4 lasta ja 8 lasten lasta. No niin, no näiden lasten kanssa esimerkiksi niin joudut sellaisiin tilanteisiin, joissa sä sanot, että nyt ei tehdä näin, vaan tehdäänkin näin. Heippa. Voi jumalauta, kun mä yritin sitä. Mulla on tosiaan kuule 30 nuoria, vähän yli 40 vanhin, mulla on 4 lasta. Ja mä olin kato se, joka tiesi. Se on totta kai, kun takapenkiltä kuuluu kysymys, niin isin pitää tietää se vastaus. Sitten jossain vaiheessa, kun mä huomasin, että se takapenkki vastaa paremmin kuin minä, niin kun mä huomasin sen sillä niin, että kaikkein paras, mitä mä pystyn mun lapselleni antamaan, on vastaus, en tiedä. Tässä vaiheessa mun lapset rupesivat ottaa itse selvää. Ei aavistustakaan, käykö ne edes äänestämässä ja ketä ne äänestää, eikä se mua kiinnosta. Mua kiinnostaa, että heillä on se elämän ydin. Elämä, että he elää omaa elämäänsä sen näköisenä kuin he haluavat. Tämän ajatuksen ydin on sillä, tämän ajatuksen ydin on kunnio. Mä kunnioitan mun lapsia niin valtavasti, että mulla ei ole oikeutta mennä sanomaan, että kyllä isä tietää. Koska isä ei tiedä muuta kuin oman tiedon. Tämä tarkoittaa myös näitä yhteiskunnassa täällä, kun me ollaan eri mieltä. Nythän meillä alkaa taas riekkujaiset, kun vaalit tulee. Niin mahtavaa debattia. Aikuiset ihmiset. No mitäs jos sun lapsi kysyy siis sun mielipidettä? Totta kai. Se on päivänselvä, että sitten kun kysytään, niin mä kerron mielipiteeni. Tässä maailmassa niin mä haluaisin ajatella niin, että täällä ei ole yhtään gurua, jota mun pitäisi seurata niin, että mä kopioin sen elämää. Paljon on viisautta ja on valtavan hyvä kuunnella semmoisia ihmisiä, joilla on omat näkemykset. Ja nämä gurut, niin näitä on valtavan ihana kuunnella.
mutta yksikään niistä ei elä mun elämää. Mä poimin sieltä siemenet. Mä painetan ne mun sisälle. Ja jos ne itää, fine. Jos ei ne edä, yhtä hieno asia. Koska mä elän oman elämäni. Ja sama on niin kuin lapsiin kanssa. Kuriositeetti. Ei, no 7V. Kai kun 8V, anteeksi. Soitti tuossa, sanoi, että ukki, hei. Pappas hänelle lisää tota jo puheaikaa, kun hän ei pääse pelaamaan. Sanoin, että en mä nyt pysty, kun mä oon tota menossa Helsinkiin, mutta katsotaan, kun mä menen kotiin. Kato, se on tämmöinen DNA-liittymä, missä mulla on ne PIN-koodit, kun mä oon ostanut sen. Niin nyt hän on pelannut sen loppuun sitten. Ei siellä ollut kysymys sellainen, että ukki, onko oikein, että hän pyytää multa tämmöistä peliaikaa? Ei, sieltä tulee suoraan. Ukki, vaan mulla peliaikaa. Mun vastaus on sitten joko, että joo, laitan. Tai ei, en laita. Molemmat on aivan yhtä hyviä vastauksia. Mut sulla oli kolmas vastaus, eli katson. Joo, joo. Odotetaan. Joo, tämä on totta, joo, kyllä. Että se on ehkä mahdollista. Tämä prosessi, henkistymisen prosessi tai kasvuprosessi, niin on, ei ole olemassa yhtä vastausta tähän. Ja sitten mua vierastaa tämmöinen henkisyysajatus. Että olisi niin kuin joku, joka tulee ulkopuolelta. Että mun on niin kuin hengellistyttävä tai valaistuttava tai jotain tämmöistä. Että joku ulkopuolelta. Kun musta tuntuu, että mä oon paljon enemmän kuin joku henkisyys. Mä oon ite henki. Me ollaan jokainen omasta, ja me ollaan kaikki henkiä. Me hengitetään. Me ollaan yhteydessä elämään hengen kautta. Mitä sä ajattelet tällaisesta sanasta kuin kokonaisvaltaisuus ja sitten toisaalta luontouskonto? Jos se tekee jollekin ihmiselle semmoisen olon, että ne on tässä elämässä himassa, hienoa. Mä itse elän luonnon kanssa symbioosissa koko aika. 100 vuotta vanha kansakoulu, mikä ollaan laitettu asuinkuntoon luontoympärillä. Mä juttelen niiden puiden kanssa, lintujen kanssa siinä pihalla koko aika. Ja se on mulle täysin luonnollista, että mä olen täällä luonnon kanssa yhteydessä koko aika. Mutta ei mulla ole minkäännäköistä tarvetta tehdä siitä jotain sen suurempaa numeroa kuin paskalla käynti. Se on yhtä luonnollinen asia mulle, että mä olen osa luontoa. Tämmöinen niin kuin uskon käsite, niin sehän on mulle hyvin paljon samaa kuin mielikuvitus. Jos mä uskon siihen niin, että se tikli vastaa mulle siitä pujon nokasta, niin silloin mä otan sen mielikuvituksen ja intuition käyttöön, mikä on suuren mysteerin käsittämättömän kaunis lahja mulle. Ja mä kommunikoin sen tiklin kanssa. Mä uskon siihen. Ja se on mulle totta. Joku toinen saattaa kysyä, että mitä helvetti sä teet? Puhut saatana linnulle. Mä sanoin, että sä oot. Onko sulla todisteita tuohon? Se kysyjä kysyy. Mä sanoin, en minä tiedä, onko se totta vai ei, kun mä puhun tuon linnun kanssa. Mutta tiedätkö, se tuntuu musta hyvältä jutella sen linnun kanssa. Mä nautin siitä. Se on totta. Mä tiedän, miltä musta tuntuu. Niin tämän takia nämä uskonasia kysymykset on mulle valtavia kysymysmerkkejä. Että joku teesi tai joku on joskus jotain sanonut, ja se on niin sanotusti sana, jota pitäisi seurata. Se on sama, tässä on ihan sama asia kuin siinä henkisyydessä. Että henkisyys olisi joku semmoinen tavoiteltava ominaisuus. Tavoiteltava elämä on nauttia tästä elämästä ihan niin saatanan tyhmänä, vaan kun voi hyväksyä itsensä, että on.
nauttia. Tämä on niin käsittämätön lahja, että me saadaan elää täällä ihmisenä. Se on ihan käsittämätön lahja. Kaikkinen näiden ominaisuuksien. Me kerron vähän jotain näistä alkuperäiskulttuurien seremonioista, joissa on ollut läsnä, joissa on ollut monenlaisia eri kulttuureista tai eri taustoista lähtöisin olevia seremonioita, joissa pyritään kunnioittamaan elämän mysteereitä. Mm-hmm. Mä muistan hyvin rakas opettajani Rainbow Eagle. Tuli silloin mun elämääni joku 12-13 vuotta sitten. Ja hän oli meidän luona yökylässä sitten tuolla, asuttiin Anttolassa silloin. Ja sitten mä kysyin Rainbow Eagleltä rukouspiipuseremoniasta. Ja mä ihastuin siihen. Mä teetin itselleni rukouspiipun. Oikein kuule vuolukivästä pesä ja semmoinen oikein komea, iso ja kaunis piipu. Seuraavana kesänä, kun Rainbow Eagle tuli sitten käymään, niin mä kysyin, että miten olisi kuule, opetatko mulle tuon rukouspiippuseremonian? Niin mä huomasin, että meni mies vähän vaivautuneeksi. Well, you are rather deep in a red road, I think. But are you ready to walk with me about 3-4 years every day? Normally it takes about 7 years, but in your case. Se oli mulle semmoinen ensimmäinen iso sysäys, miten seremonia voi olla pyhä. Ja miten sen niin kuin eläminen, niin ja varsinkin niin kuin alkuperäiskansojen rukouspiippuseremonia, mitä se tarkoittaa? Mitä se on? Et kuinka valtava se on niin kuin semmoinen niin kuin, sen eläminen todeksi. Mä en osata oikein selittää, mutta se on ihan älyttömän suuri juttu. Ja sitten hän sanoi mulle, että kuule hei, sulla on upea piippu. Pidä omia seremonioita, mutta älä sano niitä, että ne on intiaanien rukouspiippuseremonioita. Mä oon pitänyt niitä. Mä oon nauttinut itse sitä mun omasta yhteydestä siihen linkkiin, minkä Rainbow Eagle on mulle opettanut. Ja sitten näistä seremonioista, niin Charlesin kanssa sitten tämä puhekeppipiiri. Niin se oli mulle kanssa niin kuin aivan käsittämättömän kaunis ja upea asia. Oppia ymmärtää, mitä se todella tarkoittaa, tämä talking stick-seremonia. Tulla kuulluksi ja kuunnella. Nyt kun mulla on rumpupiirit, niin joka ikinen rumpupiiri alkaa talking stick ceremonia. Ja se on semmoinen seremonia. Ventovieraat ihmiset on kokoontunut piiriin. Kun tää on viety läpi, me ollaan yksi perhe. Itse niin kuin sellainen, että mä olisin niin kuin kopioinut mitä mä nyt sanoisin, että mä tietäisin niistä seremonioista paljon. Ei, mä en tiedä. Se, mikä siellä niin kuin seremonian taustalla, niin sit pitää kysyä ihan alkuperäiskansojen edustajilta, mitä ne on. Mutta nämä on nämä kaksi asiaa, jotka on mulle niin kuin tehnyt suuren vaikutus. Seremonian niin kuin pyhyydestä silloin, kun se on sieltä alkuperäisestä lähteestä lähtenyt. Hienoa. No sä kerroit, että ennen kuin aloitettiin tämä varsinainen haastattelu, niin sä kerroit, että kun sä oot aikaisemmin ollut tässä RTV:ssä haastateltavana, niin että moni asia on muuttunut sen jälkeen, niin mitä tällaista konkreettista on tapahtunut tänä aikana? Mä oon vähentänyt kiroilua. Halleluja. Halleluja. Ja muut kovaa. Niin. Konkreettista on tapahtunut sillä tavalla, että mä oon yhä enemmän ja enemmän rakastunut ihmiselämää. Tämä on niin käsittämättömän suuri lahja.
elää ihmismäistä elämää ihmisenä. Se on muuttunut sillä lailla niin, että yhä vähempi mä haen mitään henkisyyttä. Yhä enempi mä haen semmoisia päiviä, että mä saan sanoa, vau. Wow. Tapahtuu joku semmoinen, joka tuntuu. Onko se sitten, tai mitä se nyt onkaan. Mutta se, että mä haluan sanoa, vau, wow, monta kertaa päivässä. Hyväksyä sen, että mun järki on ihan äärimmäisen rajalla. Mutta niin se pitää ollakin. Koska että me pystytään ihmismäistä elää, niin järjen tehtävä on sanoa, että nyt palaa muuten punaiset, nyt et mene. Järjen tehtävä on sanoa se. Eikö se ole tiettyä nöyryyttä vai? Mä en oikein tiedä, voisiko sitä kuttua nöyryydeksi meikäläisen osalla. Kun mä niin hemmetin itse rakasin itse. Niin, mutta sä myönnät tuonkin. Myönnän. No eikö se ole tiettyä nöyryyttä? No joo, ilman muuta. Mulla on valtavan suuri kunnioitus kanssakulkijoita kohtaan, elämää kohtaan. Ja että sen elää todeksi omassa elämässä, niin se tarkoittaa nimenomaan sitä nöyryyttä. No, olisiko sulla jotakin pisteeksi iin päälle? Tulkaa tekemään meille rumpu. Kiitos. Se on aika hyvä. Mitä rummun tekeminen oikeastaan tarkoittaa ihmiselle itselleen? Tai mitä se jossain vaiheessa ainakin niille, jotka rummun kanssa elivät ja tekivät yhteistyötä rummun kanssa, joka oli osana tällaisia pyhiä seremonioita, niin mitä se mahdollisesti joskus on tarkoittanut niille ihmisille? Mulla on tuohonkin sulle tarkka vastaus. Ei aavistustakaan. Ihan rehellisesti, jos mä sanon, niin mä en voi tietää, mitä se on tarkoittanut. Miten se tarkoittaa sulle? Oi, se on kuule niin käsittämättömän suuri lahja. Mä saan järjen hiljennettyä sillä. Mä voin mulle järjelle sanoa, jo aikaisemmin joutunut komentamaan, niin tänään mä vaan sanon sille, että hiljaa. Mä otan rummu käteen. Ja keskityn siihen rummun ääneen ja alan hymyilemään, että oi jumalauta, kun soit kauniisti tänään. Aivan mahtavaa. Ja yhtäkkiä mä huomaan niin, että mä tiedän, niin hyräilen ja laulan ja hymyilen siinä. Mä oon täynnä iloa ja se pursuu se ilo. Mun järki on taka-alalla, mutta se on nykyisin mukana. Mä yhtäkkiä näen kuun kupeessa aivan mahtavan servolet kamaran. Kullanvärisen servolet kamaran. Ennen se oli harrikka, nyt se on servolet. Mä hyppään siihen rattiin kuule ja täräytän sen käyntiä. Lähden ajelemaan pitkin universumia. Mä meen. Mä ymmärrän. Ja se tulee vastaan vaikka mitä. Se on käsittämätön nautinto. Tää on tää rumulahja mulle semmonen niin, että mä sillä nimenomaan otan sen mielikuvituksen. Mielen kuvat täysmääräisesti käyttöön. Ja siitä hyppään intuitioon. Siellä voi tulla siellä universumissa vaikka mikä vastaan. Ja kun mä rupean kommunikoimaan sen kanssa, niin meillä on yhteys. Se on mulle niin kuin rummulahja, ja tätä mä haluan niin kuin kanssakulkijoilla jakaa, tätä rummulahja. Sama on ollut vanhoilla tietäjillä. Ne on langennut loveen. Ne on ottanut sen yhteyden, että ne on yhteydessä universumia. Näin mä ajattelin, mutta äsken mä sanoin, että mä en tiedä. Mutta näin mä ajattelen, että se on ollut. Se tietäjä, että se on ollut luonnon kanssa yksi, niin se on edellyttänyt sen, että sillä järjellä pitäisi olla, on vähän kailijaa. Ja kumminkin se järki on mukana koko aika siellä. Mutta se ei johda, vaan se on auttaja. Silloin sydän ja sielu johtaa. Ja silloin mennään. Mä pidän tuosta ei-tietämisestä ja sen kautta tällaiseen uudenlaiseen kosketukseen tiedon kanssa pääsemiseen. Kiitos. Joo. Kiitos tästä haastattelusta. Joo, kiitos. Thank you.